Sinä siis olet Miguel López ja ehdolla Euroopan parlamentin vaaleissa SKP-listalla, jonka tunnuksena on irti EUsta. Minkä takia SKP-lista? No SKP-listalla, koska se on minun puolue, minun maailmankuva, minun ideologia. Siis olen kommunisti, ei voi olla muita listalla kuin SKP. No, miten voi vaatia irtautumista EUsta, jos on ehdolla Euroopan parlamentin No vaaleissa? kyllä myönnän, että kuulostaa aika ristiriitaa, mutta ei ole. Se totuus on se, että tämä EU, siis tämä organisaatio, mitä nyt on, siitä organisaatio me haluamme olla pois, irti tästä. Ja jos ei ole pelkkä kysymys irti, voi olla jopa, että me haluamme muuttaa se ihan kokonaan. Tehdään semmoinen eri Eurooppa. Euroopassa on jokaiselle kansalaiselle tasa-arvoisesti. Sun aksentista kuulee, että sä et ole syntyperäinen Vai sä suomalainen. huomasit sitten, että joo. Niin, en ole ihan suomalainen, siis en ole syntynyt Suomessa, olen syntynyt Venezuelassa, mutta mulla on semmoinen ollut, voi sanoa pikkusen romanttisesti tai sydämestä, että kyllä mä varmaan ainakin enemmän suomalainen kuin monet, joka väittävät, että he ovat ihan suomalaisia. Eli kyllä kulttuurisesti olen hyvin suomalainen, vahvasti suomalainen sanoisin. Onko joku vaaliteema sulle erityisen tärkeä? Mitä haluat omassa vaalikampanjoinnissa tuoda esiin? Kyllä on. Kieli. Ja silloin kun sanon kieli tarkoittaa, koska itse olen, minun ammattima on opettaja, mä oon viestintäala opettaja ja kielten opettaja. Ja suomen kieliasema EU:ssa, se on, siis tämä EU:ssa täytyy muistaa kuitenkin tämä asia, on erittäin huono, heikko. Siis siellä monta asiaa, mitä siellä tehdään ja tehdään muilla kieli kuin suomeksi. Ja silloin kun niitä asia käännetään suomeksi, tietysti on käännös ja tulkaus ja kaikki, mutta silti se kieli on tulee niin byrokraattinen, se mitä tulee, siis se EU-suomen kieli, että eikä kuka sitä ymmärtää. Siis jopa sanoisin, että minun huono suomi on selvämpi kuin sama byrokraattinen EU-kieli, mitä sieltä tulee. Ja sen takia mä haluaisin tehdä semmoinen jonkinlainen sisityö siellä, että mä paljastan, mä kerron mitä oikeasti tapahtuu suomeksi, että kaikki tajuaa ja ymmärtää, mitä siellä tapahtuu. Hieno homma. Kiitos.